Onko tässä semmonen Ranskan ympäriä ja juomapullo saatavilla? Tapahtumapäivän aamu hyvillä fiiliksillä. Tosi siistiä olla täällä. Uusi tapahtuma, totta kai aina vähän jänskettää, mutta onhan näitä tehty ja nyt enää vaan nautitaan. Tää on aina hieno. Kisapäivä on aina juhlapäivä. Ehkä vähän kauhun sekaiset fiilikset. 2 vuotta sitten on viimeksi polkenut 100 mailia ja päätin, että enää ikinä ja nyt on taas tässä. Maili on meillä tällä 50 mailin tää aikataulut nyt. Tulee aika rankka loppureissu. Tosi hyvät fiilikset ollut tähän asti. Tuolla on ollut semmoista hyvää ajettavaa. Katsotaan miten tää loppumatka sitten tästä etenee. Mutta nyt ainakin tuohon huippujoen yli. Hei, täällä on Pohjolan Piirteillä harvinaisen upea lauantai-päivä. Tosi mukava olla mukana tässä tapahtumassa. Toivottavasti päästään tulevinakin vuosina olemaan mukana. Hyvää porukkaa käynyt täällä. Ei se käy helpommaksi, sä meet vaan kovempaa, jos sä treenaat, mutta tää oli aika vaikeet kyllä. Mut oli hieno reitti ja mieletöntä olla maalissa. Mä pyysin mäkiä, niin sain mäkiä. Hyvä suoritus. Aftermovissa nähdään sitten.